Viikon joukkue 12. Ensimmäinen viikko. JM. Elikkä jälkeen Movembereiden. Rrmo täällä ja katsotaan vähän näitä pelaajia, mitä tästä nyt tuli tältä viimeisen 7 päivän aikana. Aloitetaan katsastamalla, että mitäs tältä viikon joukkueesta löytyy näitä pelaajia. Jamie Benn, Alex Galchenyuk. Gabriel Landeskog, Blake Como, David Backes, Alexander Ovechkin, Eric Perrin, Charles Hudon, Kevin Clark, Connor Garland, Jason Gutierrez, Christian Dvorak, Duncan Keith, John Carlson, Alex Pietrangelo, Michael Delzato, Noah Welch, Robbie Bina, Braden Holtby ja Louis-Philippe Guindon. Ei siinä sen ihmeellisempää. Tää on tota Koumoota lukuun ottamatta, niin kaikki NHL-pelaajat on aika hyviä täällä. Niinku, vaikka tää jopa tää Del Sotto, niin tääkin on jo ihan hullu. Kattokaa, on 90 luistelu siellä. Se on 87 pakille ihan järkyttävä. Se on 87 pakeissa paras, pitää tietysti sanoa tähän paikkaan, mutta nyt sitten tässä ollaan. Movemberin jälkeen, ja on se nyt helppo sanoa, että täällä on Movemberin, kaikki lykkösketjuä eilen ja kaikki näillä hyökkäillä, paitsi Backesille sitten kaikki näillä ei kun hetkinen. Mutta ei täällä pakkiparilla. Ja Holtbillakin ei ole. Mutta on aika monella. Yhteensä siis jälleen 7. Ja tossa mitä tuli tällä viikolla, niin tää on tosi simppeliä kauraa. Siis eihän tässä kestä niinku käytännössä mitään. Tää on vaan 30 korttia. Tuolla olisi Movembereita. Tommosia vaan perus junior flashbackit ja vaan 6 muuta. 4 merkkipalua ja 2 potkia. Noi muut, tietysti, niin ne nyt oli sitten oma juttusa. Muut kortit, mitä viikolla tuli, oli Datsuk, Huonot Junnut, Seabrook, Markov, Niemi, Kane ja Weber. Siinä kaikki. Tässä näkyy niitten tiedot ja pisteet! Elikkäs Kane nappasi niinku itselleen sieltä top 1% paikan aika helposti. Jatkoa seuraa. Junnut kaikki ihan huonoja niin kuin aina. Datsuk on kova 6%, Markov en kyllä menisi maksaa siitä, että 88 kokonaisuus niinkin kovaa ja on yli 15% ulkopuolella. Ja noin molemmat potkipakitkin aika hulluja, mutta ne nyt on taas kokonaisuudelle 90 ja 91. Tietysti Seabrookkin selkeästi parempi kuin melkein samat pisteet ja silti parempi ja varmaan halvempikin vielä. Ja tää koko viikon joukkueen kaavoitus siis siinä. Tämän viikon joukkueen paras pelaaja on Alexander Ovechkin, joka on kaikista HUT-pelaajien hyökkäistä, niin siellä on yksi pisteessä itse asiassa aivan ylivoimaisesti. Ensimmäinen, joka pääsee rovilla 90 ja joku 5 pisteen ero, tai no ei, 4,2 pistettä silloin eroa seuraavaan, joka on Ovechkinin merkkipalo. Elikkä siinä on kyllä nyt Ovechkin dominoi tällä hetkellä täällä. 2% Ben ja Duncan Keith. Keith otti nyt oman paikkansa takas parhaana leftin pakkina täällä. Muita laatuja. 8% on Michael Delzado, mielenkiintoista. 87 pakki, niinkin kova mukamas. Ja John Carson, mutta se nyt maksaa taas paljon enemmän vielä, joten menisin kyllä Delzotolla tässä vaiheessa kyllä aika vahvasti. Ei se kuitenkaan niin hyvä kuin Riley, ei siihen kyllä ole vielä matkaa. Muutama kolme, melkein 3 pistettä, mutta vielä 10% Alex Pietrangelo, mutta sekin maksaa varmaan aika paljon. No, on se 10%, niin aina saa sitä aika hyvä. 11% Landeskog, sekin on ihan ok. 13% David Backes, siitä kyllä en menisi enää maksaa mitään, koska kokonaisuus on noin kova ja noin huonot pisteet vaan. Ja vielä 16% Alex Galchenyuk, eli toki Galchenyuk oli jännä. Sehän ei päässyt edes top 15% ja se on 87, eli se boostautuu hitaasti tästä lähin. Mulla oli se Movi, mä ostin sen 22 tonnia, mutta mä myin sen. Ja kattokaas miten kävi tolle mun rahasumalle. Tää oli oikeastaan se syy, miksi ei tullut 1800 tilojen kivyöveitä, kun mä en saanut sitä just sille ajalleen niin kuin mä aina haluan saada sen. Mulla oli 7 tonnia tossa vielä eilen, mutta kun päätin myydä sen Movi Galchenyukin, mitä ei olisi pitänyt kyllä tehdä. Mä olisin halunnut säilyttää kaikki ne 39 Movemberia, mitä mulla nyt oli hallussa. Mut nyt on enää 38, koska mä myin sen ja sain siitä 3-kertaisena sen hinnan takas, mitä olin siitä alun perin maksanut. Hashtag profit! Mut joo, tässä oli tää viikon jengi ja sitten mennään katselemaan noita statseja tuonne noin
Ai niin, olihan mulla sitten tässä vielä tietysti tuo joulukuun unelmajoukkue. Se piti katsoa vielä, eli en mä jaksa enää tehdä erillisiä videoita noista unelmajoukkueista. Ne voi vaan jaksaa tunkea tähän tämän viikon joukkueiden aina sen kuukauden ensimmäisen viikon joukkueen yhteyteen. Ja sitten päivittää sen siinä, niin katsotaan täältä. Tää oli tietysti noussut taas ihan niinku perusmeiningeillä täältä. Ykkösketjussa siellä on tuo ihan tuore Hudlive Ovechkin. Mitäs tää nyt on tästä Totvista? Täällä on tuo Ovechkin ja Penni ja Kiitti, eli kolme äijää. Ne oli ne parhaimmat siellä. Oikeassa laidassa noin raitit Ovechkin, Stamkos, Seikin, Carter, Carter yhä siellä. No se nyt on vähän, tossa huomaa, että miten kova tunku on yhä sinne, niin kuin sinne oikeaan laitaan. Sentterit on huonoja ja aika kapea osasto on tuolla oikein, siis oikein kätisten pelaajan kohdalla vasemmassa laidassa. Crosby, Davis, Datsyuk, Tavares, Datsyuk nousi sinne, Datsyukin MS, kolmosentteriksi. Kun otetaan huomioon, ne pelaajien aloitukset on vähintään 8-2 ja Tavaresilla on se 8-3. Ja sitten toi oikea laita, niin Kane, Tarasenko, Ben ja miettikää sen Johnny Gaudreau pääsi sinne 8-8 kokonaisuudella. Toki Malkinin potki oli 0,2 eroa, mut silti parempi. Ja Carson jatkaa yhä noiden pakkien dominoimista tuolla. Ihan selkeä ero tossa. Doughty, Seabrook, kattokaa toi viime viikolla toi Seabrookin potki nousi sinne. Ja sitten tietysti toi Kiitti nyt tästä, Suterin potki. Ja sitten tuolta täytyy kyllä nostaa tuon legenda Niedermayer sinne, koska mä arvioin sille sen 4-5-1 pisteet, ja Morgan Railin potki, mikä oli marraskuun unelmajoukkueessa, olisi nyt sitten seuraava leftin pakki, niin siihen on kyllä vielä 2 pinnaa eroa, niin kyllä ton uskaltaa laittaa tossa vaiheessa Niedermayerin tonne unelmajoukkueeseen vielä tänne kolmanneksi pakkipariksi. Sinne pääsee yksi noista uusista legendoista, kyllä. Ei noin muilla ollut edes saumaa oikeastikin. Hullikin jäi niin kauas just sen takia, kun tuolla on niin kova kilpailu tuolla oikeassa laidassa, siis Bobby Hulli. Ja keskiarvot sitten hyökkäjistä ja pakista siellä, että ne oli alussa jotain pakeli jotain 75 ja hyökkäili joku 78, no 84 ja 81 siltä pohjalta. Siinä oli kyllä se. Potkeja oli vaan 2, katsotaan ne heti saman tien tästä. Seabrook 95, no ihan ilman muuta unelmajoukkueeseen kyllä tommosilla arvosanoilla. Hullut puolustustatsit ja sitten nopeuskin on jo 89 vielä siihen päälle. Weber on 96 ja se oli oikeastaan Seabrookia parempi kaikessa muussa, paitsi luistelussa, mikä tää on 2 pykälää hitaampi kuin Seabrook, että siinähän se meni oikeastaan. Kane ei noussut Hutin ulkopuolinen kokonaisuus edellisestä erikoiskorttiversiosta. Ja tää ottaa vastaan nyt tällä hetkellä vaikka ties mistä, että tää sai plus 3,5 vaan siihen edelliseen nähden, koska tuolla niin moni kädet on nyt täynnä, niihin ei voi tulla enää hands RP:tä. Niemi otti kato tasoihin tän Lehtosen kanssa, 89 nyt molemmat. Paitsi että niin no, Niemestä on tullut 2 versioa ja Lehtosesta on tainnut tulla vain 1, että siltä pohjalta. Datsyuk on noussut sinne 95, siihen legendaariseen 95, mikä sen Datsyukin oli silloin parhaimpina aikoina NHL 13 ja 14. Vielä toinen venäläinen täältä, Andrei Markov 90. Me mietittiin, että tää on nyt plus 3 suhteessa normista, että sen tämän pisteet on vaan joku 440 vähän päälle. Markov on huono hyökkäävä pakki, koska se normikortti, niin merkitään, niin mietitään sitä normikorttia, on tää vanha äijä. Se johtaa siihen, että se on hidas hyökkäävä pakki, jolla ei ole paljon edes kokoa eikä puolustustehokkuutta. Niin ei sillä pitkälle pötkitä enää. Jaa, joo, junnuja ei tarvinnut katsoa, joten täältä lähdetään saman tien vaan tämän Duncan Keatin voimin joukkueen järjestyksessä. 95 myöskin, niin kuin se Seabrook. Hehe, mutta kyllä tää nyt muuten on aika paljon laadumpi sitten taas luisteluosa-alueeltaan ja puolustus on samaa tasoa, niin ei, kyllä menee ohi heittämällä. Landeskog nousee sieltä. Mä muistan silloin, kun Landeskog voitti sen Golden Trophyn, kun Nugent Hopkins oli loukkaantuneena siinä. Joku jääkiekkolehti päivitteli siellä silloin, että joo, tästä lähden sitten. Landeskogkin rutinoituu siihen joukkueen johtajan rooliin ja sitten Nugent Hopkins tulee sitten mättää niitä pisteitä ja kovemman NHL-uran näin kokonaisuudessaan. Ja mitä nyt täällä mennään sitten vuodessa 2016 pikkuhiljaa kohtapuoli ja mitä se on Nugent Hopkins tehnyt suhteessa Landeskogkiin. No EA mielestä ei nähtävästi paljonkaan, koska normikorttien kokonaisuuserot on niinku Nugent Hopkins 85, Landeskog 89. Täällä löytyy joku luutia kaveri Landeskogille, joku Blake Como, ei pisteitä. Hidas ja huono. Benni on kyllä tulee olemaan siis niin sieltä taas siellä
Se on niin karannut se top kolmonen pistepörssissä tällä hetkellä, että ei ne kyllä, ei, Benni ei hyydy, Benni on niin kova jätkä. Galchenyuk 88, 91 nopeus, 92 harhauttaminen kuulostaa erittäin loistavalta kerta kaikkiaan, mutta ei olisi pitänyt myydä sitä, kohta se nousee sieltä taas, mutta silti tää on just nimenomaan aloitukset 75, eli mä luokittelen tänne mun papereissa oikeeksi laituriksi, ja siellä on kova kilpailu. Pisteet 443,3. Ei tää paljon oo niinku Movember Dryania tai Movember Ennistä parempi. Ja ne voi saada plus kakosen seuraavaan korttiin. Toisin kuin tämä. Jotenka. Tää Del Sotos on kyllä jotain kummaa. 93 nopeus pakilla. Siis tämä äijähän lähtee. Siinä on toki aika heikohko puolustustietoisuus näin pakille, mutta noi offensiiviset säästit on siis ihan kultaa jollekin 87 kokonaisuus pakille. Käykää hakemassa omanne pois. Backes 92 kokonaisuus 87 nopeus, yhä se 65 kurinalaisuus, se ei muutu miksikään. Vaikka tää voi sitoa parit aloitukset, niin mitä täällä loppujen lopuksi niinku tekee sen fyysisen ominaisuuksien lisäksi tai jotain, kun ei se pysty vetämään niinku äijistä läpi hyökkäyspäässä. Pietrangelo tulee taas olemaan se tyyli semmonen vuosi, että 5 hut liveä ja ei totyja, ei mitään ja NHL 17 kokonaisuutta laskettu yhdellä. En mä ymmärrä. Siis tää on niin laatu kuitenkin tää Pietrangelo, mutta tää on kyllä kaatunut vähän nyt liikaa odotuksia, kun se oli niin nuorena ja niin hyvä NR1390 kokonaisuus. Että mun pitäisi tästä Ovechkinista osoittaa niinku enää 97 kokonaisuus ja joo, ja kortteja satelee vielä jatkossakin, ja 99 kokonaisuudenkin päälle kun mennään, niin kyllähän sieltäkin sitten pisteet löytyy sitten jatkossakin. Niin, Washingtonista oli 3 äijää tässä Totvissa. Nohan ne hyvin noussut siihen sarjataulukossa kyllä. On se siellä melkein kärjen tuntumassa, top 5 jengi melkein pisteessä, oliko näin peräti. 93 Carlsoni. Tämäkin tulee paranemaan todennäköisesti. Sillä oli viimekin vuonna niin monta hutliveä, nyt ei näytä tahti hyytyvän. Holtby vielä siihen päälle, 93 kokonaisuus. Muistatteko te, kun mä kerroin siitä, tai siis kun EA näytti niitä top 10 maalivahteja, niitä statsejä siinä, ja sanoi, että Holtby on 91, niin sitten näytti ne kaikki statsit siinä, siinä oli merkitty 91. Sen takia mä luulin, että maalivahtien ominaisuuksia oli muokattu niin kuin tähän NHL 16, mutta paljastukin vaan, että EA oli photoshopannut sille 91 kokonaisuuden siihen, ja se statsit oli muuten ihan samat, ja sitten kun tultiin tänne, niin se olikin 92. Hyvää työtä. No ei ollut, sarkasmia oli. Mutta sitten mennään AHL, ja Montrealin farmista semmonen äijä kuin Charles Hudon näyttääkin jopa olevan hullu oman pään varjelija, kun täällä on jo 85 puolustustiedotus jollain tämmöisellä äijällä. Ei ole fyysisyys ihan kohdalla, mutta kaikki muut on. Tää ränkin pisteet on 417. Minähän sen tiedän. Olin jo laskenut hopeapelaajaa aikaisemmin, niin tääkin oli helppo vetää siihen päälle. Tosiaan NHL-paikat aika tiukassa varmaan, kun tommosilla mitoilla yrittää sinne murtautua sisään. Mutta Montreal nyt... Ei Montrealilla... Montrealilla on muutenkin NHL lyhimpiä joukkoja. Siellä on kaikki DeHarnaysit ja Gallagheritkin mukana siellä messissä muutenkin. Joo, Gutierrez 61, Dvorak 68, Garland jo 71, siis tää jätkä vaan nousee. Täällä on suuremmat plussat tähän mennessä, plus 6 kaikki. Windon 66, Welch 80 ja 90 nopeus. Perrin 74, Bina 67 ja Kevin Clark 77. Aika hyvin sujunut Clarkilla siirro Sveitsin liigaan suoraan tai Saksan liigasta, sielläkin yli piste per peli Sveitsissä. No, tää oli hyvä, että täällä oli otettu peräti 4 Euroopan liigasta näitä pelaajia nyt sitten tällä kertaa. Mulla on muuten sillä Veltsillä laskenut pisteitä, mutta se on kyllä aika kova. Pitäis varmaan katsella niitä. Tota noin, tää on se tässä. Ja sit mulla ei ole enempää. Joten poistetaan. Katsellaan.